Ei out of contextia tai mitään. Mulla vaan näkyy juorun kanssa ja sieltä tulee vaan me pumpataan Teemoa täällä. Tajuut kankala makkaa, jossa mehän keskellä nää vaan pumppaa minut. Luulisin, että se pitempi ihminen kahlaisi, eikö se lyhyempi ihminen? Okei, täällä on ihminen juomassa vettäkin täällä kaupungissa. Joo, siis se juo vettä aika paljon. Minun pitää mennä tuohon Villille kanssa. Tuntomerkkejä, se oli juomassa vettä silloin kun mä ammuin sitä päähän, se on varmasti se. Monikin menee ampua sitä päähän. Voisin mennä. Silleen kukaan muu ei voi olla juomassa vettä, sillä se on varmasti se, kun se on juomassa vettä. Mä otan käsiin tän kirveen kyllä takaisin. Nyt tää näyttää jotenkin sellaiselta, että me jahtaisin sua tällä kirveellä. Tollahan olikko. Joo, se on se. Se on se minun kaveri. Älä tapaa, minä haluan tulla tapaamaan sitä, en tappaa, mutta tapaamaan. Ei kohta vaihtoehtoja. Ei sillä vissiin panoksia siinä. Ei se ainakaan mua ruvennut ampua yhtään kertaa, en sit tiedä. Niin sinua. Luulis, että minua se ampuis. Jos sanoo I remember you, you're the one who shot me. Vittu mä en jaksa täällä kaupungissa ja homma hyppää. Siitä rupee vaan änkittämään, että en ollut, en. Levä. No juuri, me ollaan muuten kohta siinä vihreällä talolla. Ei olla. Eläkö me sen tässä Vellille? Se ei oo vieläkään. Tuolla näkyy tuo maja. Eläkää mä enkä majakkaan tulkee tälle Vellille. Se syökin. Sillä on ruokaa. Minä tarviin ruokaa. Joo, siis sillä on kamista. Tarvii ruokaa. Tapas. Tää on niin vastoin minun sääntöjä vittu. Vitut. Anna minä. Ei vastoin mitään sääntöjä. Survival of the fittest. Niin minä oon aina ystävällinen ihminen ja sit mä niitten selän takana saatana usein niitten hommat. Ei tää mikään Battle Royale oo sen. Ei olekaan kuin survival of the fittest. Jos sä tarvit jotain ja sillä pelaajalla on jotain, niin sä otat sen mitä sä tarvit. Nyt se painu vittuun tosta, mä menen juomaan itä vettä. Niin suuntaan se lähti. Pitääkö meidän tappaa? Oikealle kirkolle. Ai, se jäi kaupan. Käydäänkö kirkolle? Mun pitäisikin käyttää syntejä vähän hyvittämässä. Minut se ihan varmasti tunnistaa tosta lasten saatana. Niin on se kun mullakin on lasten reppusella, se vihreä. Niin, onks se semmonen sininen missä on iglu? Oo. Ja mulla oli moottoripyöräkypärä muuten myös päässä viimeksi kun mä näin sitä. Mulla oli just ne samat asiat päässä. Lasten reppu päässä. Tuntemaan tänne äkkiä, niin tornataan vielä tohon pelaajan. Koe. Meillä on se iso tien varassa. Vittu mä hyppään oikeesti täältä alas. Parasta. Vuorelta. No vittu katolta. Rengas. Täällä on uusi rengas täällä varastossa. Ihan sama. Haluat? Missä menit? Missä juoksit? Minä menin tänne isoon hallivarastoon. Jatka kerran. Sä menit sinne suuntaan, joo. Räksui. On tällä vihreän kopillon. Minä juoksen seuraava. Eilen. On piste. No, minä tuun teitä vasta. On siinä jotain. Mä löysin handcuff keysit. Joo, mulla on 2. En mä tiedä mihin mä näet tarvii, kun en mä kenenkään törmää. Mä löysin pistoin, mä löysin ton... Sano 11. Hello. No minä. Hello. No hello. Kauan majuri. Oi vittu, ei mulla olekaan muuten enää sitä pistoa. Sori, mä puotin sen joo. Majuri, tiedätkö mitä?
No. Sen talo on tossa seuraavana. Se on siellä talossa se. Vittu vaan muuten tylsää elämä sitä. No Jyri vaan menee ympäri. Hello, hello. Tää on muuten se talo. Tässä se tuli mulle sanomaan, että se on sen talo, että pitää mennä pois. Ah. Mut Hello. tässä mä näin sen viimeksi. This is my house now. Oho! Hyppäsin vahingossa katolta. Tuolla on se kirkko. oli siinä- Kirveskäis. Minä juoksin kirveskäs. Mä juoksin. Terve. Mulla on valkoinen takki. Joo, Sami on tossa. Minä stalkkasin teitä. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Kato vähän sekaisin. Oota mä tsekkaan sen pullosen. Tai siis se laitan sen käsirautaan. Eikö siis... Ei vittu, teipata se kaveri tolppaan kiinni. Syötetään koko ajan. Kämpisen has a strong Siis pulse. jos me lyö siltä tajuu pois ja sitten paikataan se... Niin eikö se silloin herää... Ei se ainakaan kuole. Niin, silleenhän me saa se käsirautoihin ja tälleen. Laittaa helposti. Se on zombi. Elää ei se haasta. No niin jätkät, mä kuolin. Näin se kuuluu. Helppo homma. Kuulostaa kun vittu jollain haulikolla ampas kun Ainut vaan, että meikäläinen pliidaa tällä. Oot. Ei, minä pystyn pettaan panta kaikki. Ootte sitten tätä missä mä oon nyt? No. Mä oon Prikorodkissa. No niin, me ollaan tulossa siihen suuntaan kumminkin. No Venaas mä täällä kaupungissa. Ihan miten haluat siitä. No mä voin raidata näitä taloja sillä aikaa. No mennään. Teppana has a strong pulse. Kirveskuadi on muuten meillä, vittu kaikilla on kirveet. Samilla on vähän tämmönen vanhemman puoleinen. Mulla on pistolikin kyllä 4 parasta. Mulla oli pistoli, mutta kun ei oo reppua, niin mulla ei ole. Mulla ei oo mitään, mä kuolin. Mä tarviin ruokaa. Oi vittu nyrkkirauta. Se oli sitä just tässä kaivolla, mikä on tässä Hello. oikealla. Hello. Hello. Sanoin, että mulla oli kavereet. Tässä on respiraattori. Joo, en tarvi. Mulla... No, minä laitoin näkeen sen päähän, no. Tässä mä. Joo, vettä. No niin, tämä kai. Rumppatte vaan mille mausilla sitä. Tai Tai F. siis tiedoksi. Niin, tai F. Mutta siitä ei kannata räjäyttää rakkauskaan sillä hetkellä. Tää laittaa paksen helvettiin käistä, mutta se koittaa täyttää sitä Firefighter X cannot be filled up. Jep, se koittaa täyttää sitä kirvestä meille. Pappi sais väkiä tuodakseen. Mulla on nälkä. Niin on minäkin. On nyrkkä. Niin on minäkin. On jo vähän nälkäisiä ja koko rukka. No teidän pitää nyt tappaa se No niin, jätkä. mulla ei oo enää jano. No sen jälkeen ei ole. Oi. Tää vei ainakin itteni hydrated asti. Oi vittu, mistä mä löydän aina näitä säkkejä? Vedätte mun vaan vihreälle se jano aina. Hydrated. Siis oikeesti mä en pysty, että Sami jossain syystä vetää räkeiksi näitä. Ai joo. Ei se on mullakaan kaikkiaan. Kun siis mulla ei antaa mitään mitä sullekin antoi siellä. Mä heitin sulle ne paidat, niin sä pystyt vetämään. No. Red tracksuit jacket ja green t-shirt. On paskoja molemmat. Kauppa. Älä tee mun harhaan porukasti. On tässä talos, takas talos. Oho, hacksaw. Tää vittu Boss. sinä oot. Tielle. Saako se ympäri? Vain tielle. Takana. Sivulla. Oikealla, vasemmalla. Takana sivulla oikealla vasemmalla. Ympäri. Nää on taas näitä Dateseta niinku havaintoja.
Missä suunnassa on vihollinen? Se on tuolla! Missä? Oikealla, vasemmalla. Eessä takana. Mä löysin Alas, 2 ylös. pistoolia. Suoraan sinun kierrissä. Kumpi kannattaa ottaa Tämä on mukaan? muuten uusi alue, tämä Ave. P1 vai Makarovi? Onko kumpikaan 9-millinen? Jos on, niin mulla on panoksia helkkarista. Zombi. Kouluun pystyy karkottamaan se, jos haluaa tai Mistä mä näen nää tossa näytin? Tai sitten tapetaan se vaan silleen, että se seuraa vaikka just minua ja läpsitte vaan sen hengin. Se liukasta. Mä otan tän Makarovin, tämähän on arvokkaan. Tää helvettiä. Joo, tää makaron. Se rupes Tässä Makarovissa on blänkkäämään siinä. silki. Koulussa oli viimeksi ihan hitosti kaikkea first aidia ja tämmöstä kun minä kävin. Ei kiinnosta, mua kiinnostaa se ruoka. Complete with rent. Pystytkö mä tyyppään? Mua kiinnostaa se ruoka. Mikä vittu? Hem... Häkki, Löytyykö big häkki, minkä vitun vuodesta kiipeily vekotin tuon tossa. No se on se. Isaacs. Kiitos. Mä voin ottaa sen reppu. Mä löysin sardiini, Purkin. Siitä ei hirveesti niin 4 ihmistä syö siitä. Se onkin mun ruoka. Jokaiselle yksi sardi. Ei, mutta sen huomaa, että tässä pelissä on kyllä nerfattu vähän näitä. Mitä te luulette, jos mä löydän sen, että mä antaisin teille sen? Ihasko muuten joku meistä sardiini? Tai niinku tonnikalaa tai... Hyvä tonnikas. Ja kalasta yleensä. Löysin meat cleaveri. Vittu tää mun äijä vaan murisee tän mahalla se syössä, mutta se on sardiini. Olis jollakin semmonen, että tarvis heti sen. Ei, Hungry Horror. Pitääkin samat vaatteet päällä, että pystyy tunnistamaan, jos vaikka tuloo vastaan. Ainakin kertokaa, jos vaihtaa. Niin. Ainakaan on mitään. Se yksi kalua koko ajan täällä kaupungissa. Antaa kaluta, jatketaan meidän matkaa. Me meillä on 2 jätkää juoksemassa. Hetki. Me juoksen niiden perässä. Äiti. Voi vitsi. Meitä seuraa joku. Nää hyökkään kimppuun. Et hyökkää kiinni. Ootapas kun minä vähän näen. Joo, ei leikitä tää leikki enää, oli muuta leikki. Meneekin. Mennään pöydälle sitten vittu. Kai sairaalassa jättää foodi. Nää. Ei. Meitsi vaan tutkii täällä kaupungissa näitä. Parastahan olisi kirveellä käy vaan iske polttopuita, pinoja, kanaa ja possua ja... Ei se tappaa. Mitä? Siellä ei ole mitään. Cooking potti, hei. Pink pakkolla vaan. Tää. Nää on minun kamiksia nuo kaksi. Ei oo. Ne on minun. Ne on Ei. minun. Sininen lätkä. Kun mä kävin tässä, Nyt on. sit mä menin just tänne ja otin hirveästi Firefighterin niitä kamiksia. Ja sitä ennen se oli just nähnyt minut taas uudelleen se jätkä, se 2-piippusen haalikkonsa kanssa. Ja Sit se menet vähän morjesta. rupes puhumaan vaan mulle, niin minä vaan juoksin ohi ja jatkoin matkaa. Tosta mä otin noin kirvet. Joo, ei oo mitään paloasemalla. Se pitää jokainen talo vaan koluta matkalla ja toivoa, että löytyy ruoka. Mä luulen, että sillä jätkällä joku vihreiden talojen fetissi sillä. Netikkiviin. Vittu niitäkö minä syön. Syöt sitä raakaa kanaa niinku mun äijä. No ei ne vittu oo syö. En mä loppujen lopuksi kuollut. Ei se aika kipeästi tarviin kohta ruokaa. Nyt olisi oikeesti tosi paska homma vaan minun vaihtaa tuolta minun repusta toiset kamikset päälle ja tulla vastaan. Vaiha vaan, me saadaan Oi, ruokaa. Niin, mä syön sun lihat. Perskannikasta saatte vähän se ottaa. Ei mä käytetä kuin reisupaloja.
Vittu toi yksi ovi ei auki. Ei siis ei oo ruokaa. Kerrostalous. Oi vitsi, oranssihan. Huomas taas, että ollaan veljiä. Niin. Mä oon juoksemassa jo sinne. Molemmat samaan aikaan, vaan sanoo kerrostalous. Pakko löytää ruokaa. Miksi minä aina tutkin vessat? Sä odotat löytävässä sieltä ruokaa. Tähän sä kyllä varmaan syö. Siinä olisi paistinpannu. Mulla on cooking pottia täällä niin rapus. Tiedätkö, minä voisin mennä tuohon ammeeseen, mutta minä en mene siihen, koska tää peli on niin bugin, että minä vaan kuolen siihen. I'm extremely hungry. Minä voin kokeilla. Hei, mikäs tämä on? Vittu, mä löysin teiltä. Onks teltalla sama ominaisuus tässä? Hetkonen. No. Herra Jumala, vittu tää on iso. Voiko se edelleenkään syö? I need food. Ihan oikeesti vittu mä kuolen. Vitsi, me löysin kumissa. Onks se siinä ekassa vai tokaassa kerrostalossa? Mikä helpottaa. Minä löysin. Tää on meikäläisen ensimmäinen kerta, kun mä löysin täältä. Mä löysin teltan. Taas, sinäkin, what? Tätä ei Ellei mä löytänyt samaa. Et oo löytänyt samaa, tätä ei voi laittaa edes reppuunkaan. Pitch the tent. I cannot pitch the tent to place like this. Niin se on Hello. puolella. Hei. Kuvan pistoolta täältä. Tämä teltta pitää saada rikulle, mä saadaan sitä siitä. Hello. Majuri. You have any food? I'm hungry. Missä se on se pelaaja? Tossa on teltta. fuck. Mulla ei mahu se... Hei, mä voin kantaa sitä käissä, jos mä Niin se haluan. keissä se pitää kantaa. Meat cleaveri, Minä oon kerrostalolla, missä... Näet sä Majuri sitä pelaajaa? vekeä ja... Okei. Mun kaverina täällä. Missä? Sekä huoliko. Missä? Kalasaminka kerrostalossa. Ootte sitten mitä jätkät? No. Mulla on pistooli ja Näet sä miten huteja iso siihen. paketti mulla on? Joo, siis sulla on oikeesti helvetin iso toi ja mulla on tämmönen vähän pienempi. Voi vittu! Älkää ottako tätä... Älkää ottako tätä niinku mihinkään muuhun juttu. Siis Pitäisikö meidän tipauttaa nää johonkin piiloon? Joku saatanan varastorakennus tällä hetkellä. Et nää on täällä niinku elektronpuolisella laijalla. Pitäisikö meidän Sami tiputtaa ne teltat johonkin piiloon ja mennä tonne nimittäin? Vitut, minä kannan mukaan. Ja kun me ei voida tehdä yhtään mitään aseilla, kun meillä on nää. Tippuu suoraan, kun otat vaan aseen käteen. Mut kun minä en voi selästä ottaa nopeasti asetta käteen. Tai en ainakaan tiedä mitenkin. Voit se sinne ala quickbariin. Okei. Ei pistooli saa minnekään Ja hous on tossa kun 4 lokeroa. Häh? 4 lokeroa vielä pistooli kyllä. No niin, tai holsteri. Tuu. En mä... No, meidät erottaa siitä, että mä kannatan telttoja. Siellä on varmasti lisääkin telttoja tuolla tuossa kerrostalossa. Sitä ruokaa, minä kuolen nälkään. Oletteko te vieläkin varastorakennuksen aina infoja, niin voi En oo minä missään parasta rakennuksessa. Mulla on edelleenkin valkoinen takki päällä. No joo. No siis kyllä minä Sami tiedän, että sinä et oo, kun sinä juoksit äsken just takana, mutta et juokse enää. Juokse sun nenässä ei se tällä hetkellä. Miksi siinä? No, Kuollut zombi. Täällä on jotain juoksijoita. Hello. Siinä oot sinä. joo. Hello. Onko se jätkä missä? Hello. En
Se oli tuolla vähän empänä. Vittu nää tellot on isoja. Siis tiedätkö, meikäläinen delaa kyllä nälkään tällä reissulla. Häkki. Mulla ei oo kohta punaisella. Hei, se tyyppi, joka tuli vastaan, sillä ei yhtään se enempää ruokaa, että mikä huoli. Huolinpas. Meitsi on vieläkin täällä juna-asemalla. Missä se on? En tiedä mihin se kerkis meni. Äsken näkyy taas. Tässä on zombi. Siis missä päin te ootte? Elektrossa. Lähes mä teit vastaan. Lähde vain. Onko sulla sopuuska? Ei. Ai vittu. Älä sitten lähde. Elää lähemmä särny. Eikö tuu vaan? Syö Riku. Ei. Ei Riku maistuu pahaa. Tiedätkö Teemu, että mulla on pistoli ja kuteja siihen? Tiedät sä, että mulla on 80 panosta pistooli. Niin, on sun pistolia. Mä kuule lataa ne tähän minun Fire Axeen ammusua. Vittu. Mut mä voin Sami ilokseni kertoa, että mulla oli ruokaa. Mä vaan mietin, että pitäisikö meidän vetää nää johonkin. Minä oon kahtanut sun. No ei nyt oo mitään järkeä rannikolle vetää. Niin, mut siis Puoli joukkuetteelta. saaks nää kasaa takas? En minä tiedä, miten tämä toimii. Ensimmäinen kerta kun mä kannan tämmöstä heti höskellä. Kasaatiin johon. Voi laittaa kaikki kamppeet sinne. Sitten kun ne vaan... Me ei tarvitse vaan juosta sinne teltalle takaisin. Se on ihan sama kuin olettaa teltta kädessä ja juosta ruumiin. Ja ruumi katoaa se telttain. I'm extremely hungry. Niin, no minä oon ollut I'm dying of starvation koko ajan. Joo. Siellä on kohta. Mulla on kaikki ihan hyvin. Ei oo hyvin, kun ei oo ruokaa. Tuolla juoksee jätkä. Menee just tohon latoon. Tohon valkoiseen latoon. Siitä saatais ihmislihaa ja siellä pitäis hengissä. Kyllä. Mä tykkään ajattelutavasta. Hetkonen, mä menin johonkin latoon. Elät passi. Mut kun... Tää on se... kaveri. Do you have any food? Hello! Hello! No. Hello! Is it you? Hello! Oh no! It's not you! No, Se, että- no. Oh no, it's not you. It's you. No, we don't have any food. Hello, but this thing is so huge. Mä tuun sitten muuten tätä suota pitkin. Otti pistoli. Meitä muuten paljon. Mitä? Pistoli esiin. Did any of you get shot in the head by the leg? No. Yes, you shot me, motherfucker. Tapoit sen. Fuck! Tapoit sen. Lol. And it's loaded. I can guarantee you that. Come on, man. No hard feelings. I'm not a fucking pussy like you who shoot unarmed people. No hard feelings. I can give you something if you need He's something. dying in starvation anyways. Ei, nyt siis meidän pakko lähteä jatkaa matkaa ja ehtiä ruokaa. I can give you death! Hei, mä kuulin kanan. Mennään tonne Tuolla. saatana vuorille johonkin ja iskitään nää teltat, nimittäin mä itse asiassa pääsen Kana. sinnekin asti. Kana. Vittu kana, sä pysäyttää mä ammun. Menit sä juuri niitten mukaan? Minä Majori on menin samaan traitori. rakennukseen niiden kanssa. Majori on traitor. Jep, Fuck. Petturi. vetturoin. Saadaan ruokaa nyt. Hei. Mä lähdin metästämään hirviä. Tuolla saattaa olla lehmiäkin. Sillä on vieläkin se pistoli Meikö vissiin. nää? Ei jumalauta. Joostaa vuorolle. Näki onko se vuoro, mutta me ei Valkoinen latorin tässä. Mä näen sinut, juokse oikealle päin. Eikö siis vasempaan? Sinun vasempaan. No tämähän meni hyvin. Jätkät, Tuolla mulla oli tänne vaan. pistoli.
Ei oo enää. My stomach crumbled violently. No tiedätkö, kun mä yritin jossain vaiheessa ottaa jonkun vittu paidat mukaan, niin ei, tää on heitti sen pistoli helvetti ja ottanut sen paidan mukaan. Mä en muista enää, mistä mä sen paidan löysin. No. Juokse oikein sille. Hei, olet petturi, juokse poispäin. Ai täällä ladossa on ruokaa vissiin. Tällä hetkellä paras vaihtoehto on, että löydetään joko omenapuu tai sitten joku puska, mistä löytää ruokaa. Mun pistoli! Siis Mä minun pistoin takas. jätkän ruutu on menossa koko ajan harmaammaksi ja harmaammaksi. Elikkä saatte kohta ruokaa. Hei, Sami, Saatte. me saadaan ihan justiinsa ruokaa. Niin, mutta ei oo hyvä. My body feels wet. Vittu mä käyn tapattaa itse, mä alkoi vituttaa sen verran mun pistoli. Postui. Me ollaan siinä luona kohta. Mihin te ootte menossa? Nyt ollaan sinua vastaan. No missä? Siis mitä? Tieltä vai lammesta? Vuorella. Se on vuoren juurella. No vittu, kun mä oon taas täällä vitun saatanan suolla. Hei, sun elämässä on pelastettu. Tuolla on villieläin. Nyt tuli ruokaa. Näinkö minä harhoja? Näet harhoja. Se on aita. En vittu voi nähdä harhoja. Se on aita, mitä se on. En vittu. Se on aita. Harhoja. Voi vittu. Tuolla vasemmalla tosin saattaa. Ei, mutta mä törmäsin semmosen vitu ison lehmäkatraseen aikaisemmin. Siis me. Minä. Ei oo, puskia vaan. Mehän oltiin siinä. Etkä oo. Se lehmä lähti juokse siihen vitun Pistetäänkö vuorelle. tonne heinäpaalille Tänne ylälle kivikko. tentti? Vittu, missä mun pistooli, saatana? Tuli se susi, niin se vois ampua vittu. Oikeesti mietin mitenkä mä en oo kuollut. Tässäkin Ei toimii sama saatana. homma, jos reippaa tän. Tää peli on ihan vitun perseestä. No mennään sen vuoron panettelle. Voi vihdoin pistoolia kutea sitten vittu peli, saatana perkele vittu. Kyllä sä Teemu selvit hengissä. Mä voin onks sulla I'm veripossi? dying of starvation. Onko sulla veripossi? Mulla on morfiinia. Vedetään minusta verta ja annetaan sille. Mulla on Sehän metamfetamiini. järkeä. Joka tapauksessa yksi puoli. Mulla on box of nails, mä voin ruveta syömään noita. Saat raata. Kyllä minä vittu oikeesti rupesin löytänyt syömään edes näitä uuden lehtiä, suksen. mitä täällä on. Olisin syönyt aikoja sitten jo näitä lehtiä. Etin matoja maasta. Miksi mä en voi itse vetää sitä iteltäni jotain sormea vaikka irti ja ruveta sitä iveskelemään. Hei, tässä olisi mun vasen jalka. Mä en sä usko, selvit että- hengissä. Tossa on hyvä alue, minkä laittaa teiltä. Tässä riittää tilaakin. Tuonne. Seuraan ehkä. Iso vuoden takaa. Siellä on oikealla puolella. Mä juuri näin juoksemassa. Oli ne molemmat. Vittu tää on Oh. iso. Kohti kun Delani te ette löö minun ruumista enää Herra täältä. Jumala. Tohon Te ette löö autotalli. mun ruumista, jos mä kuolen tähän. No, Tää on vittu autotalli. ei siihen voi varastoida mitään. Ei niin. Teemu, sinun telttasi on aina. Toi. Joo, siis toi on autotalli teillä. Miksi mä kannoin ees tommasta? Mihin mä laitan tänne? Tuonne majurin luoksi jonnekin. Tämän puun taakse. Vähän väliin. Tu saatana. Siinä on Tässä on majuri olevina eti. tää teltta mihinkä voi mennä makaamaan, niin voi laittaa mut. Nyt Ja minä myös saa kuolen. säilyttää kampe. Nyt minä Ai. kuolen nälkään.
Ei siihen sakkamista. Tule sisään. Vittu täällä jossain oli toinen pistoli, vittu pistoli tänne saatana. Hei, can of baked beans. Ei, missä sinä oot? Sä pelastat meidän päivän. Mä syön nää. You are unconscious. Saatte ruokaa. En minä syö ihmislihaa. Hei, Kuukkaatte se känne siinä tuna. cooking potissa. Puhuitte sitä. Kuukkaatte cooking potissa ja kaikki on hyvin. Meitsi löysi lisää ruokaa. Mä oon siellä vittu samassa hengissä? alueella, missä vieläkin. Tai se on kuin lähin. Oot sä hengissä? Joo, mä oon vähän niinku Tajuton. Eikö minä pumppaan sinua? Haha. Hyi. Ei oo Vincesti nyt, ei oo. Kato nyt tätä. Kato. Minäkin otan pumppaa. Jätkä pumppaa portaa. vittu. Ei se oo kuollut vielä. Kyllä. Se vaan tajuut. Herään jo alasti ja mulla on käsiraut ja säkki Se on, päässä. se on hienoa, että mä löysin niinku 2 ruuat ja Riku. Se on vieläkin strong pull. Se Et oo vielä kerkeet kuollut. pelastamaan. mä vittu juokse sinne. Se kerkeet pelastaa. Niin kerkee. Me pumpataan se Teemu. En mä halua tulla näkemään sitä. Ei out of contextia tai mitään. Mulla vaan näkyy juoruun kanssa ja siellä tulee vaan, me pumpataan Teemoa täällä. Tajut kankala makkaa, jossa mehän keskellä enää vaan pumppaa minua. Sä kerkeet vielä pelastamaan Teemu, me pumpataan sitä. Iso vuoro takana. Mä oon täällä juna-asemalla. Ei vittu, tulee nyt tänne vuorolle. Oi vittu! Kun minä oon seuraava eikä tuuparit. Vittu! Rifle, shotgun, pistol, nice! Vittu naisia, mitä? Ihan sama tuosta tää ruoka. Ei, tää on vittu mun! Ei kun sä oot pakko syöttää Teemu. En mä Niillä halua. äskeisillä jätkillä oli just samat aseet. Tää on IHC rifle, shotgun. Mä otan ton rifle. Ei vittu, tulee nyt saada. Vittu. Jaa, en mä tiedä edelleenkään mikä vuori. Vittu mä... Silloin on vitu iso vuori rannikko. No vittu, täällä on vähän monta isoa vuorta. Ei siinä ole yksi iso. Vittu mä tuun ampuu sitä. Puhut paskaa. Mä tuun pelastaa. Tää nyt näyttää aika pahalta tää homma. I'm slowly warming up. Niin no Jussihan teki silloin kun ammuttiin huvikseen Jussin niinku vieläkin viereen. strong pull. Ei mitään hätää. Ei niin, Ammuttiin Jussin viereen silloin ja peloteltiin sitä, niin Jussi ihan suoraan vaan vitu ottaa aseen ampumaan päähän, kun saa tietää, että me tehtiin se. Tuo nyt Riku hoitaa tää tilaa. En mä enää tiedä missä. Kato. Vitu iso vuori. Ei mitään hätää. Mullakin on punaista tarvii. Niin, ihan vitu iso vuori. Me kaikki kohta ollaan päällekkäin. Miksi mä en edes mennyt sinne telttaan makaamaan, että olisin sinne tuupertunut? Ootteko te kantaa mut sinne? Ei. Joku äijä tulee aseella vaan vastaan. Enää vittu sä oot Ei liian vittu, ne on pitkällä. ne jätkit. Mä oon liian pitkällä. Häh? Näet sä vitun iso vuorta? No vittu tossa on, aika jyrkkäkin. Tämä nousi pystyyn tämä tyyppi. Mä nousin tästä vitun, mä juoksen sillalta just ohi. Mä siis missä vitu? Isolle vuorolle. Ihan vitu isolle vuorolle. No vittu, on se kuinka jyrkkä. Ihan helvetin jyrkkä. Pumppahan Siinä on sitä. pelto toisella puolella. Tai itse asiassa kahdella puolella, jos menee. Mulla vaan kuvaa tätä niinku juoruun conscious juttua täällä koko ajan. Tiedä missä te nää ootte. Mä juoksen tää junarata ohi just. Junarata. No vittu, tossa on junaratavuoret vielä. Minä löysin tikkuja jos. Siis siitä nousi vasemmalla. Joo, siis mä hakkasin sitä puuta ja sen takia mä tuuperruin.
No mä oon tässä vuoren juurella. Kumpaa suuntaan? Mieti, että jos me jollain ilmeellä oltais saatu... No vittu kun Tulta Teemu sitten. puhuu siihen päälle. Etkö kuulu laukausta? No, ammu. Pakko uhrata panoksi. Me pysty nää CPR. En mä kuulu. Kuulin. No niin, siihen se on. Oikealle päin. Täällä jallan. Riku, sinä voit pelastaa minut vielä. Koska ei perke mun riiolla. Oot sä niinkun... Mä tuun jostain vitun kuusien läpi. Mullakin on jo harmaan. Niin on mullekin. Puhutte sitten mua jos mä ammun. Tuo vaikka direktissä siellä. En mä osaa. Sami. Tai Majur. Meidei. Mä kuulun. Ootte sitten vuorten päällä vai siinä juurella? Eikö siellä takapuolella niin sanotusti? Siis ihan Semmonen loivarinen laskeutus nyt taakse. Vittu kun mä en kuulu enää mistään. Vittu kun mä juoksen tässä junaradalla. Niin sä oot siellä isolla. Kummallakohan puolella sinä olet vuorot? Pellon puolella vai? En mä näe mitään vitun peltoa. Elikkä sä... Oot sä sen ihan vitu ison kielekkeen puolella? Joo. Ootte sitten just siellä toisella puolella. Kyllä, siitä suoraan toiselle puolelle. Ei vittu, jos mä oikeesti juoksen tän vitun vuoren yli. Oho. Juokse ei You are unconscious. Menin minäkin. Ei jumalauta, mä juoksen tän vuoren yli. Kaikki jätket tuupertuu vierekkäin. Siis minä Riku löytää meidät, niin minä vaan mietin, että kenenkään ruumitta se rupee häpääsemään siellä. Ei vittu, mä en edes pysty Tai pyöritin. missä järjestyksessä. Kierrä se vuori. Ei, mä vittu juoksen tästä yli. Aivan samaa. On sulla Sami panoksia. On. No, ammu. Loppuu panoista. No, tuota ampunut, tämä ei kuulu mitään. Joo, ammuin. Voi vittu. Kantamatka on liian pitkä. Vaikka se on tuolla vasemmalla päin. Tää ei pysty juoksemaan vittu vuoreen ylös. Ei niin, mä tiedän se on. Tää vaan vittu kävelee sitä. ei mulla tässä mitään kiirettä tai muuta. Jatkat vaan kuolee. Nämä en konsensus. Tuis sulle. Kyllä. Vittu, mä oon vittu kesken. Vittu, mä oon keskellä vuorta. Se on kyllä hieno. Aika paljon kohta Eikö se oo respawn. vittu mun vika, että jätkät on täällä vuorilla?